Tervetuloa mukaan seuraamaan Nightwish-kiertueen lätkää tänne hikiseen takahuoneeseen. Minä olen Jutti ja takaan, että tulma pysyy tiivinä koko turineen ajan. Ekassa autossa kohtaa A-lohkon ennakkosuosikin Pekka Kaukalo ja Juli Hässäkkä Nevan perä. Pekka Kaukalon vahvuuksiin kuuluu hyvä puolustajien käyttö ja viinapää. Voidaan puhua turnauskestävyydestä, ote harvoin lipsuu, vaikka pullon pinta laskeekin. Mutta sitten otteluun ja katsotaan, miten käy. Kiekko jää ja heti on Pekka Kaukalon paikka, mutta Veska ottaa hyvin kiinni. Hyvin saa Pekka Kaukalon heti juonesta kiinni. Kiekko nousu humalassa ja heti toinen paikka. Ja toi Holopainen on niin kalapöi, ettei sitä meinaa jäästä erottaa. No nyt tulee Juli Hässäkkä ylös, mutta miten hänen logiikka rupeaa toimimaan? No ei se pitkälle toimi. Kiekko Pekka Kaukalolle. Aggressiivisesti kimppuu. Mutta Pekka Kaukalo ei taivu. Seisoo kuin kulli häissä. Nevalaisen rumputaidoille luulisi olevan käyttöä. Oho, ja mikä menetys. Kuka puolustaa toinen? Tikukkun on pienemmät, mutta rytmi on sama. Huti, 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 huti. Hässäkän menetys on pahaan kohtaan. Sillä tulee nyt paikka ja maali. Se on 1-0. Shit! Tilanne lähtee Hässäkän menetyksestä ja Pekka Kaukalon oivallinen syöttö keskelle. Ja siitä on helppo työ laittaa verkot tötterölle. Nyt on Hässäkä tasoitettava, sillä Pekka Kaukalo tarvii enää yhden osuman voittoon. Kahdesta maalista jatko on siis. Ei saa Hässäkä kiekkoon purettua ja Pekka Kaukalo painaa päälle kuin kiimainen merimies. Tuo Pekka Kaukalon puolustus toimii hyvin. Se on tiivis paketti, selkeästi haetaan keskushyökkääjää, mutta onnistuuko? Ja äskenä sanota, kiimainen merimies, no, siinä se nyt on. Nyt on hiukan paikkaa Juli Hässäkällä, mutta ei, väärä nappi. Väärä nappi! Väärä puikko, tsingala puikko. Nyt on oikea puikko, mutta katsokaa Pekka Kaukalon oikealoppista puolustamista. Riisto ja maali. Mikä runkmisti siellä oli? Karkelot on ohitte. Pekka Kaukalo voittaa ja siirtyy lohkojohtoon. Mennään kuuntelemaan kommentit kentän laidalta. Millä mielen? No joo, omaa peliä ehdottomasti. Se siis ei lähdetä ovenkaan tuohon äänestyksessä mukaan. Ja pidetään päämöä, kun se tulee. Illan toinen ottelu. Vastakkain asettuu Marko, kassit heiluu Hietala. Ja Troy, The Tempest, Donockley. Englantilainen Troy ei ole eläessään koskenut jääkiekkoa, mutta ei siinä mitään. Marko taas on eläessään koskenut englantilaisia. Troyn vahvuus on selvästi henkipuolen asiat. Kova tsemppi ja usko omiin. Heikkous on pelitaito, kun niitä nyt vaan ei oo. Katsotaan, miten tänään käy. Hietala lähtee rauhallisesti laitaan pitkin menettää surkea siirto. Keskialueen kamppailua, joka sopii taitamattomalle Troy Tempesille oikein hyvin. Mitä pidemmälle peli etenee, luulen Hietalan ottavan ohjukset käsiin. Ja siinä nyt on se paikka. Ammu, hyvä mies, ammu! Ja siellä on, missä maalivahti oli? Missä? Stood over there. Look, the goal is open. Näyttää kyllä siltä, että maalivahti on aikamoisessa tuiterissa. Oh, bevy. That bevy is looking for a bevy, he's looking for a drink. Nyt kun vielä löytyisi kiekko, niin peli voisi jatkua. Sehän on juoppomolari rysässä. Have it? Right, here we go. You ready? Is somebody gonna... Nyt on Engelsmanin löydettävä muutakin kuin peviä lääkkeeksi. Avausmaali on nähty ja panokset kovenee koko ajan. Hietala, jos vielä heiluttaa kassia, niin homma on ohittaa. Ja siinähän se on. Se oli nopea ottelu. Ja Troy lähtee. Ei sulata tappiota,
Hän on hallista pihalla, vaikka urkurikin laittaa vielä paras. Oh yeah! I can't. That team were drunk, there is no doubt about it. Drunk. As a coach, he's not really pleased with his team. I'm not happy with the team at all. They've really let me down. I've never seen them play as bad as that before. Dear, I'm ashamed of them. There you go. Draamahan näihin otteluihin aina sisältyy. Tuli Hässäkalan voitettava tämä ottelu mieliäkseen jatkoon, mutta vastuus on kova. Vastaan nimittäin tulee Emppu, miksei mulle syötetä tai juoteta, Vuorinen. Emppu on hyvä pelaamaan, mutta kaksi asiaa tulee muistaa. Pitää se pää kylmänä ja myös selvänä. Tästä se lähtee. Empun ilmavaivat tulevat heti alkuun. Katsotaan, mihin se riittää. Oi. Tiukka veto. Ja se on sun kameramiehen heti. Toivottavasti nelisilmä ei halvaantunut. Ja taas kameramiehen. Onks te lota minun vastaan? Tässä kattaa kiekon. Ja maali! Se on kiekon riisto ja salman nopee krokilaisin korkuinen Empun verkko. Tietysti jos ampuu krokilaisin korkuisia Empun mittapuun mukaan, verot osuu kattoon. Hässäkällä jotain mielessä. Ilma on keskittynyt. Do it. Upea veto, mutta maalivahti torjuu. Hei, onkohan tuo kaukalon nurkassa paaritiski, kun toi Vuorinen viihtyy siellä koko ajan. Vuorinen alkaa jo puskuttamaan, pitkä vaihto ja sitäkin pidempi yö. Selkeästi tuntuu rajoissa. Käypä kunnon päälle. Tänään soittamaan nyt tätä jälkeen. Taas Hässäkän painostus. Ja pum, homma on ohi. Hässäkä voittaa 2-0. Korkean paikan leirille. Torni ravintola. Noin, uran ensimmäinen voitto. Lyhyesti, miltä tuntuu? No, se on hieno hetki, kun pääsee rökittämään vastustajan jäälle. Tuossa aika hyvin toimi toi tiimityöskentely, päästiin jo hyökkäyskuviot saatiin haltuun, saatiin pari aika tehokasta hyökkäystä tuossa. Pikkasen vielä viimeistely ontui, mutta eikä saada tuleviin matseihin aika hyvin kuntoon. Delor Antti Toiviainen ja kuuleman mukaan kyseessä on erittäin kova pelimies. Onko näppäristä sormista haastamaan Englannin viimeinen toivo, Troy the Tempest? Se ratkeaa nyt. Do it. Come on. Excellent pass. Beautiful pass there. Troy saa ottelun hyvän alun. Joukkueen maalivahti on vaihdettu. Edellinen lähti paariin ja tilalle tuotiin uusi veska. Ainakin vielä näyttää olevan tolpillaan kirjaimellisesti. Selvästi maalivahti on Hartsport-linjalla. Theodore Antti vie kiekkoa. Sellainen kutina munissa, että kohtaa. Ja maali. Theodore viimeistelee viileästi ja peli on 1-0. Nyt on Troilla kusinen paikka. Sillä yksikin takaisku ja turnaus on ohi. Ei voi olla kaukana toinenkaan maali, mutta vielä peli jatkuu. Euroratti painaa päälle hurjasti. Siellä näyttää kavereita kiinnostavan enemmän jätkä kuin lätkä. Huikea torjunta. Se torjuttiin ahterilla, eli veto meni päin persettä. Kyllä tässä on lopun alkua ilmassa. Troy ei pääse omalta alueelta mihinkään. Hyöttöpeli kulkee nyt. Ja siinä se on. Theodoren pyöritys on liikaa ja lopputulos on vääjäämätön. 2-0. Troyn pelit on pelattu ja hän lähtee vilkkaasti pois. Tuskin saadaan mitään kommentteja tähän lähetykseen. Don't talk about it. Tavarat saa kyytiä, kun britti kiehahtaa.
Pekka-kaukalolla on mahdollisuus palata itsensä finaaliin voittamalla tämä peli. Eteen asettuu Emppu ja uskon hänen antavan kovan vastuksen. Pekka-kaukalolla oli edellispelissä aikamoinen munkki ja se voi olla, että eväät on syöty. Ei enää huija! Kovaa taistelua keskialueella. Pekka Kaukalla on hyvä paikka, mutta Emppu torjuu. Ilman vaiva. Komea kilpi, pelastus. Ja perään kova veto, mutta hiukan ohi. Hienoa peliä ja kovaa mennään päästä päähän. Ne on herojen lääkitys kohdallaan, eikä turhia puolustusasentoja ole haettu. Viina aaltoilee päästä päähän ja se on hyvä. Vuorinen, ei. Pekka Kaukalo, ei. Maali roikkuu ilmassa. Emperor's obviously got the national epileptic team. Pekka Kaukalo kiekko ja keskustaa haetaan selvästi. Yläpaikka. Syöttö ja ylämummo. Se on Vaarinen toi one timer. Hieno kuvio kerta kaikkiaan. Lapa jäähän, ranteet lukkoon ja nimi lehteen. Niin yksinkertaista se on. Päälle kuin raivahärä. Nyt on Empula meno, mutta molke kestää kuin ihmeen kaupan. Ja se on siinä, kuin Salama Kakkapeukalo, ei kun Pekka Kaukalo, iskee ratkaisuun ja se on sillä selvä. Se on puolustajalta iso maali tuo. Oman maalin vierestä hirveä lämäri menee patjojen kautta sisään. Vähän niin kuin Empu eilisiltana. Pekka Kaukalo pelaa itsensä finaaliin. No joo, kiitos, kiitos. Se lähti siitä, että me ei lähdetty vastustajan provosointiin ollenkaan mukaan. Pidettiin oma pää, pidettiin oma peli. Tämä on yksinkertainen peli. Tämä on simppeli peli. Perusasioista lähdettiin ja sillä tänään päätettiin. Tuossa niin tuli jo vähän huhupuhetta, että Moke, niin se puhalsi kuitenkin 2,1 promille ennen peliä. No joo, näin se puhalsi ja niin ajattelin minäkin ihan tuossa kohta puolin puhaltaan. Ollaan ottelussa 6. Tässä ratkeaa toinen finalisti. Se, kuka Pekka Kaukaloa vastaa loppuun, tuossa selviää. Nyt kun vastakkain asettuvat edellisottelujen voittajat, Deodor Antti ja Marko Kassit heiluu Hietala. Missä se on se tyyppi? Taunut. Ja peli on käynnissä. Markolla pieniä vaikeuksia heti alkuun. Kutia tulee oikealta, vasemmalta, kaukaa ja läheltä. No niin, nyt on ensikoaika, mutta osataanko käyttää sitä? Ja siinä. Ei ehtinyt rillimestari suuta edes kostuttaa, kun helätti. Peli on 1-0. Tää ei kauaa kestänyt. Se laukasen lensi kuin savolaisten vaakunalintu. Eli huarapääsky. Ja lähellä käy. Hietalan Kassi pelastaa viivalta. Keltaisten maalivahti on nyt vedossa. Kyllä, se on maali. Ei ollut mitään saumaa vastustella tohon. Peli on ohi. Okei, koitin kovasti pitää omaa päätä puhtaana. Mut sehän tässä on, että tuon tuossa nivusien kohdalla, niin tottahan se imuroi. Heipä hei. Näin on. Grande finale. Turnaus on edennyt finaalivaiheeseen, jossa vastakkain Pekka Kaukalo, Deodor Antti Toiviainen. Molemmat ovat pelanneet hyvää kiekkoa läpi turnauksen. Odotettavissa kiihkeä, humalan hakuinen taisto. Katsotaan herrojen haastattelu ennen illan koitosta. Antti, sulla on 2 murskavoittoa alla. Joo. Millä mielen finaaliin? No, kyllä oma peli pitäisi parantaa, jos mennään finaalin voittaa. Taito tos on sitä luokkaa, että me ei tulla pärjää kyllä millään muuta kuin pikaisella pelillä. Finaali on käynnissä ja tämän ottelun palataan 3 tehtyyn maaliin. Nyt on paikka heti. Ja heti on Deodor kimpussa ja maali. Se on toi keskushyökkääjä, joka tällä ottelun salama maali. Pekka Kaukalo ei ollut valmiina. Nyt hänen on tehtävä jotain sillä. Totta sikailu muuli. Oi. Lähellä käy oma maali. Pekka Kaukalo on selvästi ottanut kanttoripullosta neuvoja. Eikä tule vaan kovin selvillä, mihin suuntaan pitäisi hyökätä. Veskari pelastaa tällä kertaa ja siirtää kiekon pakille. Kyllä, ihmeen hieromista.
Ja 2-0. Toi oli nolomaali. Kauhee, kiekon menetys. Ja mokeja viedään 100-0. Noita ei voi finaalissa tehdä. Karmee moka. Ja nyt hei, Holopaiselle vinkki. Pieni ABC. A-kirjain rintaa, B-piste voitto ja C-vitamiini suuhun. Nyt on Neuron vahvoilla. Yksi maali vielä ja voitto on hänen. Mutta Pekka Kaukalo painaa päälle. Kiekkolaidassa rohkeampaa pitäisi pelata. Kova painostus. Ja nyt on sama pakki kiekon kanssa. Ja voi ei. Toistamiseen hän tyrii kiekon vastustajan lapaa ja ottelua ohittaa. Teodor on mestari. Hän iski nopeassa finaalissa Pekka Kaukalon pakkien täyden tumpelonin avustuksella. Ja on näin ollen mestari. Nyt siellä kentällä annetaan pakille oikein isännän kädestä. Sitä saa mitä tilaa. Mennään kuuntelemaan voittaja haastattelu. No se oli siinä. Ei, ei, ei. Kyllä nyt paremmalla hävittiin. No sitten voittaja haastattelu. Kyllä se oli toi hyökkäyspeli nyt. Että toisaalta niin kyllähän tuossa tuli mollattu noita maalivahtejakin, mutta eipä nyt päästetty kyllä mitään. Tosta paremmin nyt ei olisi monta. Onko hopeajoukkueella mitään sanottavaa?